Aloitetaan kaupunginvaltuuston kokous. Tervetuloa. Ja aloitetaan se läsnäolo ilmoituksilla. Olkaa hyvä ja painelkaa. No niin. Läsnä 51 valtuutettua, niin sillä lailla kokous voidaan alkaa. Ja poissaolosta ovat ilmoittaneet ja varalle kutsuttu Ilari van der Steen, hänen tilallaan Susanna Blomberg, Pasi Hirvonen, hänen tilalleen Sami Kirjavainen, Olli-Pekka Brunila, hänen tilalleen Matti Koski, Juho Eerola, hänen tilalle Kimmo Duffa, Anne Heikkilä, hänen tilalle Kari Niininen, Jari Paananen, hänen tilalle Saku Sorsa, Sami Hohti, hänen tilalleen Päivi Leijamaa ja vielä Juhani Hodju ja hänen tilallaan Seija Piipponen Pekkola. Tällä joukolla olemme koolla. Ja sitten mennään pykälään 132, kokouksen laillisuus ja päätösvaltaisuus, ja kokous todettaneen lailliseksi ja päätösvaltaiseksi. Todetaan. Pöytäkirjan tarkistajiksi siellä ovat valtuutetut Noora Järvikangas ja Riitta Klemola. Sopiiko Noora? Valittu Noora Järvikangas ja Riitta Klemola. Ja pykälä 134, työjärjestys, hyväksytään ehdotuksen mukaan. Hyväksytty. Ja mennään sitten asioihin. Pykälä 135, hallintosäännön päivittäminen. Ja ehdotus kuuluu: kaupunginvaltuusto hyväksyy liitteen mukaisen päivitetyn hallintosäännön. Päivitetty hallintosääntö astuu voimaan 1.1.2025. Avaan keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten kaupunginhallituksen esitys tulee päätökseksi. Ja sitten pykälä 136, ICT-leasing-rahoitus, takaussitoumus, KS Tieto Oy, OP Yrityspankki Oyj. Ja esitys kuuluu: kaupunginvaltuusto hyväksyy Kaakkois-Suomen Tieto Oyn ICT-laitteiden elinkaaripalvelujen kilpailutuksen ehtojen mukaisen enimmillään 1 520 000 euron määräisen sitoumuksen OP Yrityspankki Oyj:lle. Ja talousjohtaja valtuutetaan allekirjoittamaan tarvittavat sopimukset siten, että tässä päätöksessä todetut asiat toteutuvat. Avaan asiasta keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten kaupunginhallituksen esitys tulee päätökseksi. Pykälä 137, sidonnaisuusilmoitusten tilanne. Ehdotus kuuluu: kaupunginvaltuusto merkitsee sidonnaisuusrekisterikatsauksen tiedoksi. Avaan keskustelun. Mika Nikkinen, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Tarkastuslautakunta valvoo kuntalain 84 pykälässä tarkoitetun sidonnaisuuksien ilmoittamisvelvollisuuden noudattamista ja huolehtii sidonnaisuusrekisterin julkisten tietojen julkaisemisesta yleisessä tietoverkossa. Tarkastuslautakunta on sidonnaisuusrekisterin rekisterinpitäjä.
tarkastuslautakunta voi tarvittaessa kehottaa ilmoitusvelvollisia tekemään uuden ilmoituksen tai täydentämään jo tehtyä ilmoitusta. Tarkastuslautakunnan on saatettava sidonnaisuusilmoitukset valtuustolle tiedoksi vähintään kerran vuodessa. Ja nyt on se hetki. Ja mennään itse Kotkan tilanteeseen. Historiaa sen verran, kun vuosi sitten tarkastuslautakunta toi sidonnaisuusilmoitusten tilanteen valtuustolle, niin puuttuvia tai korjauksia vaativia ilmoituksia oli 7 kappaletta. Tämänpäiväinen tilanne, siis aamulla tarkistettu kaupungissamme, on se, että meidän sidonnaisuusilmoituksistamme vain 1 kappale tarvitsee korjausta. Viimeksi tarkastuslautakunnan puheenjohtaja taisi antaa kouluarvosanan 8,5 sidonnaisuusilmoitusten tilanteesta, niin nyt voimme taputtaa toisiamme olkapäälle, koska nyt voimme antaa kouluarvosanaksi 9,5, vai rohkenisiko antaa jopa 10-. Oikein hyvää joulua minun puolesta ja tarkastuslautakunnan puolesta. Kiitos. Ei muita puheenvuoroja, joten kaupunginhallituksen ehdotus tulee pykälässä 137 päätökseksi. 138. Kotkan kaupungin ilmasto-ohjelman 2021-2030 päivityksen hyväksyminen. Ja kaupungin hallituksen ehdotus kuuluu: kaupunginvaltuusto merkitsee tiedoksi liitteissä esitetyn Kotkan kaupungin ilmasto-ohjelman 2021-2030 päivityksen. Avaan keskustelun. Antti Hyyryläinen, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Ihan sellaista kommenttia oikeastaan tässä, että kaupunginhallitushan siis on hyväksynyt nyt tämän päivityksen ilmasto-ohjelmaan ja sinänsä meillä vaan tämä on tietona täällä valtuustossa, mutta alkuperäinen ilmasto-ohjelmahan on siis kuuluu valtuuston päätettäviin asioihin ja perusteenahan tässä oli se, että sitä vain tarkennettiin ja tehtiin sellaisia teknisluontoisia muutoksia, jonka vuoksi sitä ei tarvitse valtuuston päätettäväksi tulla, että ei olisi niin isosta uudistuksesta kysymys, mutta hieman kun näin valtuutettuna en varmaan ole ainut, joka on ehkä kokenut, että aika paljon asioita on, joita päättää kaupunginhallitus tai muut lautakunnat ja valtuutetun rooli aina välillä tuntuu hieman vähäiseltä päätösten suhteen, niin kuitenkin sen voi varmaan tuon päivityksenkin tulkita niin, että kun siellä alkuperäisessä ohjelmassa, minkä valtuusto on hyväksynyt, oli monessa kohtaa, että tarkennetaan myöhemmin maininta, ja nyt sitten kun nuo tarkennukset on tehty, niin ne olisivat sitten vain teknisluontoisia tarkennuksia. Minun mielestäni ne periaatteessa ovat kyllä sellaisia, että valtuustokin olisi tässä aivan hyvin voinut olla päätöksentekijänä. Sinänsä en mitään sellaista vaadi nyt tällä hetkellä, koska tuo päivitetty ohjelma on huomattavasti parempi kuin se alkuperäinen ja ne muutokset ovat oikein tervetulleita siinä ja tarkennukset. Mutta ehkä jatkossa niin tätä valtuuston roolia haluaisin, että tarkastelisimme niin, että kyllä tämmöisen paperin voisi aivan hyvin tuoda meille ihan päätöspykäläksikin eikä vain tiedoksi. Kiitos. Tiina Montonen, ole hyvä. Kiitos. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Kotkan kaupungin ilmasto-ohjelma perustuu kansainvälisiin, kansallisiin ja maakuntatason suunnitelmiin sekä kaupunkistrategian mukaiseen päätökseen liittyä kohti hiilineutraalia kuntaa verkostoon, eli Hinku-kunnaksi vuodelta 2019. Kyseessä on nyt aiemmin hyväksytyn ilmasto-ohjelman päivitys vaihe 2 koskien vuosia 2021-2030. Suomen ympäristökeskus koordinoi Hinku-kuntien verkostoa. Kunnille on asetettu omat Hinku-kriteerit, joiden avulla kunnat sitoutuvat vähentämään oman toimintansa kasvihuonekaasupäästöjä sekä vaikuttamaan alueensa toimijoihin, asukkaisiin, yrityksiin,
maa- ja metsätalousyrittäjiin ja niin edelleen. Toiminnalla tavoitellaan hiilineutraaliutta. Kotka on asettanut tavoitteeksi ilmastopäästöjen vähenemisen 80% vuoteen 2030 mennessä vuoden 2007 tasosta. Ohjelmassa on selitetty terminologiaa, mitä pidän hyvänä asiana. Ympäristöasioissa termejä tulee ja menee, eikä niitä ole aina helppo ottaa haltuun. Tällä hetkellä puhutaan paljon ilmastotyöstä ja luonnon monimuotoisuuden säilyttämisestä. Kestävä kehitys pitää sisällään nämä asiat ja paljon muuta. Kestävän kehityksen tarkoituksena on ohjata yhteiskunnallista muutosta, jossa tavoitteena on turvata nykyisille ja tuleville sukupolville, lapsillemme ja lapsenlapsillemme hyvät elämisen mahdollisuudet. Päätöksenteossa otetaan huomioon ympäristö, ihminen ja talous tasavertaisesti. Näistä kaikista meidän tulee pitää huolta. Se, että otetaan kaikki edellä mainitut asiat huomioon, auttaa meitä ennaltaehkäisemään kriisejä ja pärjäämään niissä. Ohjelma sisältää monipuolisesti toimia päästövähennysten saavuttamiseksi sekä erilaisia toiminnallisia teemoja ja tavoitteita. Monet meille hyvin tuttuja asioita, kuten hiilineutraali energiatuotanto ja liikenne, kierrättäminen, hiilivarastojen ja nielujen vahvistaminen, muun muassa puiden ja luonnon monimuotoisuuden edistämisen avulla, ilmastomyötäisyyden edistäminen matkailussa ja kasvisruuan lisääminen. Oman mainintansa ansaitsee hiilijalanjälkilaskenta, joka tulee pakolliseksi uudisrakentamisessa ensi vuonna. Varautuminen ilmastonmuutokseen ja sään ääriilmiöiden vaikutuksiin kuuluu myös tähän listaan. Ilmastotyötä pitää myös todentaa. Tärkein mittari on Kotkan kasvihuonekaasupäästöjen määrän seuraaminen vuosittain. Ilmastovahdin avulla seurataan tavoitteiden saavuttamista. Tosin sen mittareita tulee kehittää ja toivonkin, että tähän työhön pystytään panostamaan jo ensi vuonna enemmän. Tosiasia on, että nykyiset ilmastotoimet eivät riitä tavoitteen saavuttamiseksi, vaan 1,5 asteen lämpenemisen taso tullaan saavuttamaan 2030-luvun alkupuolella. Toimenpiteitä tarvitaan ja tämän ohjelman toteuttaminen talousarviossa asetettavine tavoitteen on hyvä askel kohti puhtaampaa, terveempää ja turvallisempaa kaupunkiympäristöä. Kiitoksia Tiina. Puheenvuorot 3 minuuttia, kiitos. Mikko Almgren, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Ilmasto, tämä koko ohjelma 2130 on todella mittava ja kattava. Kiitos siitä sen laatijoille. Vuoteen 2022, kun oli tultu tuolta vuodesta 2007, niin oli saatu 45% vähennystä ja tavoite on se 80, aika kova tavoite vuoteen 2030, saa nähdä toteutuuko, vaikka tietysti tuo auttaa, kun tehtaita on suljettu. Mutta nuo liikenteen päästöthän on iso ongelma. Ja siellä kun sanotaan, että henkilöautoilua voidaan vähentää suuntaamalla entistä enemmän resursseja kävely- ja pyöräilyreittien kehittämiseen ja toimivuuteen autoliikenteen tukemisen sijaan, niin täytyy sanoa, että kristillisdemokraatit viime kuussa ehdotti talousarviokokouksessa hieman lisää kävely- ja pyöräilyreittien kunnostamisen kevyen liikenteen väyliä, mutta se ei mennyt läpi. Toivon jatkossa, että tähän voidaan kiinnittää paremmin huomiota ja kiitos. Kiitoksia. Sitten Riitta Klemola. Kiitos puheenjohtaja. Tämä ilmasto-ohjelmahan on selkeästi laadittu ja 3. liitteenä myös on muutokset edelliseen ohjelmaan niin kuin selvästi näkyvissä, mikä on ihan hyvä asia. Muutama huomio kuitenkin tästä, mitä tavallaan kaipasin.
mutta muutosehdotuksia nyt ei voi tehdä, kunhan tiedoksi. Sivulla 18 liikenteen päästöistä, niin ihmettelin sitä, että etätyötä ei oltu mitenkään mainittu tässä kohdassa päästöjen vähentämiseksi. Ja sitten tämmöiset jokapäiväiset lähipalvelut, lähikoulut, päiväkodit, niin nehän on myös ilmastoystävällisiä tähän liikenteen päästöihin liittyen. Sivulla 25 hämmästyin kyllä sitä, miten niin kuin kaupungin rakennuksien energiasäästötavoitteet ovat jääneet kauaksi toteutumista. Ja sitten sivulla 39 ruokajärjestelmät ja ruoka ja ilmastomyötäisyyden edistäminen. Niin tähän kyllä toiveena on, että läpikulkevana periaatteena tulisi olla ruoan kotimaisuus, siis myös kasvisproteiinien kotimaisuus. Suomalaista ruokaa ei tarvitse kuljettaa lentokoneilla ja laivoilla. Se on ilmastoystävällistä ja omavaraisuutta, turvallisuutta lisäävää. Tämmöisiä ajatuksia ja toiveita. Kiitoksia. Sitten Sami Virtanen. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Kuten valtuutettu Hyyryläinen sanoi, niin tässä vaiheessa tähän ohjelmaan on nyt tehty tämmöisiä teknisluontoisia korjauksia. Mun mielestä se on ollut ihan perusteltua, mutta jos ottaa huomioon se viesti tavallaan, mitä saatiin silloin viime tiedonantokokouksessa tähän asiaan liittyen, ja ottaa huomioon sen, että meidän tavoitteet on sillä vuodessa 2030, niin mun arvio on, että tämä on asia, mihin tulevalla valtuustokaudella täytyy valtuustossa, lautakunnissa ja kaupunginhallituksessa ja myös viranhaltijapuolella niin kiinnittää merkittävästi enemmän huomiota kuin mitä tällä valtuustokaudella ollaan tehty. Ja se mun mielestä puoltaisi sitä, että kun uusi valtuusto aloittaa vaalien jälkeen oman kautensa, niin en nyt rupea määrittelemään mitään tarkkaa ajankohtaa, mutta sanotaanko näin, että sen valtuustokauden alkupuoliskolla kuitenkin olisi syytä tämä asia jumpata myös sen uuden valtuuston kanssa sillä tavalla lävitse, että tuodaan tämä ohjelma valtuuston käsittelyyn ja valtuusto otetaan jo sen valmisteluvaiheen varhaisissa alkumetreillä varhaisissa vaiheissa mukaan siihen valmistelutyöhön, niin sitä kautta saamme sen uuden valtuuston, joka kuitenkin sitten tätä kaupunkia johtaa sinne vuoteen 2029 vaaleihin saakka, niin sitoutettua tähän työhön mukaan. Ja mun veikkaus on, että tulevalla valtuustokaudella tästä ohjelmasta johdetut asiat tulee näkyä tätä valtuustokautta enemmän myös meidän talousarviokokouksissa ja siinä tehdyissä tavoitteissa. Kiitoksia. Seuraavaksi Johan Bardi. Ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Arvoisat valtuutetut, erinomaista, että ollaan tekemästä uudistusta siten, että selkeytetään mittareita ja tavoitteita, että suurimmat hiilijalanjäljet jättäjät tällä hetkellä ovat liikenne, johon nyt ei kaupunki paljoa voi vaikuttaa, tietysti jonkin verran omalla toiminnallaan, mutta että enemmän voi vaikuttaa sitten toiseen suureen hiilijalanjäljen jättäjään, eli kaukolämmön tuottajaan, johon kaupunki pystyy vaikuttamaan ja varmaan tulevaisuudessa tuleekin vaikuttamaan. Se, että on niin paljon kriteereitä ja mittareita, niin ei tee tätä nykyistä ohjelmaa hirveän havainnolliseksi, että siinä mielessä kokonaisuudistus varmaan selkeyttää tätä tilannetta tältä osin. Että hyvä, että toimitaan näin. Kiitos. Seuraavaksi Leena Kriinari, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja, hyvät läsnäolijat.
On tosi hienoa, että Kotkassa on noudatettu läpinäkyvyyttä ja laajaa valmistelua silloin, kun tämä ilmasto-ohjelma on tehty viime valtuustokaudella. Ja iso kiitos vielä valmistelija Rosa Rosenqvistille tästä uudelleen koostamisesta ja stilisoinnista. Erityisesti Äikän Open sydäntä lämmittää nämä kielikorjaukset, jotka on nyt oikeasti tehty asiantuntijuudella, että se oli selkeää luettavaa. Ihan tulevaisuutta ja ensi valtuustokautta varten esitän toivomuksen. Kirjastopalveluissa on mainittu uusien jakamistalousmallien edistäminen ja se konkretisoidaan harrastus- ja korjausvälineiden kierrättämisellä. No, poistokirjat olisi ehkä vielä enemmän niin kuin kirjastoon kuuluvaa kierrättämistä ja sitten sen vaihtokirjakaapin ylläpito. Ja nämä olisi helppo toteuttaa kaikissa toimipisteissä. Tällä hetkellä kirjaston johtaja kokee ekologisena sen, että kirjat poltetaan ja ne tuo lämpöä kotkalaisille. Kiitos. Katri Paatero, Katri Paatero, ole hyvä. Kiitoksia puheenjohtaja, muut valtuutetut. Tosiaan hienon kuuloinen ja näköinen raportti on ja hienoja uusia muutoksia ja päivityksiä siinä. Ja muistuttaa meitä kaikkia siitä, että ilmastonmuutos on todellakin käsin kosketeltava asia ja kunnille on lankeamassa, voisi sanoa, että tietyllä tavalla suurempi rooli, etenkin viimeisimpien uutisten perusteella, että kansallisesti me ollaan jäämässä aika paljon meidän tavoitteista, kun mietitään 2035 tavoitteita päästöjen vähenemisestä. Kotkassa tosiaan tässä raportissakin nousi erittäin suureksi tekijäksi yksityisautoilu, tai puhuttiin liikenteestä, mutta kuten viime tiedonantokokouksessa saatoin tietää, niin nimenomaan puheessa oli yksityisautoilu, ja siihen pitäisi kyllä kuntana mahdollisuuksien mukaan pystyä vaikuttamaan. Ja näkisin, että vaikutusmahdollisuuksia onkin sillä, että keskitytään oikeasti siihen, että meillä on toimiva julkinen liikenne, kevyen liikenteen mahdollisuudet myöskin niin hyviksi kuin on mahdollista, ja huomioidaan myöskin tietenkin kaavoituksella ja palveluverkolla sen verran, mitä pystytään. Ja toki näissä ollaan jouduttu tekemään supistuksia, mutta jos me huomioidaan se, että niihin kuitenkin julkisella tai kevyellä liikenteellä olisi mahdollista päästä mahdollisimman laajalta alueelta, niin sekin jo vähentäisi yksityisautoilun tarvetta. Ja voisi sanoa näin, että tässä nyt puhuttiin kirjastostakin ja kierrätystaloudesta, niin ihan vaan tämmöisenä mainintana ylipäätään rakennuksista ollaan nyt rakennettu paljon uutta, on ollut tarpeellistakin, mutta lähtökohtaisesti uudisrakentaminen on ilmaston kannalta aina huonompi kuin peruskorjaus. Se, että mitä kaikkia muita tekijöitä näissä on peruskorjausta vastaan, niin pitää tietenkin aina käsitellä kohdekohteelta. Kiitos. Kiitoksia. Ja Marianne Bruuse, otatko repliikkipuheenvuoron tuohon Leena Greenarin puheenvuoron? Ole hyvä. Kiitos. Joo, Leenalle tosissaan kiitokset, että nostit taas tämän kirjastoasian. Mä toivon, että ensi kaudella, ketkä täällä istutte ja uudet, niin itse kun en täällä enää silloin ole, niin jatkatte vaikka tämän asian puolesta vielä toimintaa, koska tämä oli minusta tosi käsittämätön juttu, että niitä mieluummin poltetaan näitä kirjoja, kun että ne menis hyötykäyttöön. Tuolla esimerkiksi Kotkan kierrätyspajalla on tosi kova pula lasten kirjoista. Ne menee kuin kuumille kiville, ja mä ehdotin silloin tänne kirjastojohtajalle, että voitaisiin vaikka hakea niitä lastenkirjoja meille kierrätyspajalle. Niin tämäkään ei onnistunut, koska ne mieluummin poltetaan. Toki tämä polttaminen on ymmärrettävää, koska Suomessa ei jätteet riitä poltettavaksi, kun ne pitää Italiasta tuoda tänne polttoon. Kiitos. Kiitoksia. Ei muita pyydettyjä puheenvuoroja, joten kaupunginhallituksen ehdotus, että valtuusto merkitsee asian tiedoksi, tulee päätökseksi. Ja sitten käännämme sivua ja siirrymme pykälään 139. Liikuntapaikkojen palveluverkkoselvitys ja toimenpide-ehdotuksia vuosille 2025-2030. Ja siellä on ehdotus. Kaupunginvaltuusto hyväksyy liikuntapaikkojen palveluverkkoselvityksen
ja toimenpideehdotuksia vuosille 2025-2030 olevan asiakirjan. Avaan keskustelun ja Arttu-Petteri Klami ensimmäisenä, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut läsnäolijat. Kiitän perusteellisesta liikuntapalveluverkkoselvityksestä ja toimenpide-ehdotuksista. Toimenpide-ehdotuksista käy selkeästi ilmi, että nykyisillä liikunnan määrärahoilla emme pysty ylläpitämään edes nykyisen kaltaista liikuntapaikkaverkostoa ja palveluita. Tämä johtaa siihen, että kuntalaisilta vaaditaan entistä enemmän jopa talkootyötä liikuntamahdollisuuksien ylläpitämiseksi kaupungissa. Erityisesti talviliikunnan mahdollisuudet heikkenevät entisestään, kuten luistelu- ja hiihtomahdollisuuksia voidaan tarjota yhä harvemmissa paikoissa. Tämä asettaa kuntalaiset eriarvoiseen asemaan heidän asuinpaikkansa mukaan. Kotkassa liikkumattomuuden ja paikallaolon kokonaiskustannukset arvioidaan olevan noin 32 miljoonaa euroa UKK-instituutin laskurin mukaan. Tämä ei näy suoraan kaupungin tilinpäätöksessä, mutta sen vaikutukset ovat merkittäviä kuntalaisten hyvinvoinnin ja elämänlaadun kannalta. Ja tämä laskurin arvio ei sisällä esimerkiksi tuloverojen menetyksiä Kotkan kaupungille. Joten todellisuudessa liikkumattomuuden kustannukset ovat vieläkin suurempia. Tulevien vuosien kaupungin talousarviokäsittelyn vaiheet tulee olemaan merkittäviä kotkalaisen liikunnan tulevaisuuden takia. Olemmeko kaupunki, joka panostaa tulevaisuudessa kuntalaisten matalan kynnyksen liikkumiseen vai ei? Nämä ovat valintoja, joita seuraava valtuusto joutuu tekemään tiukassa taloudellisessa tilanteessa. Itse panostaisin enemmän euroja liikuntaan ja urheiluun, vaikka se olisi jostain muusta pois. Kiitos. Kiitoksia. Sitten Jouko Rauhala, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, minusta tämä selvitys on ja toimenpide-ehdotukset on erinomainen työkalu liikuntapaikkojen tulevan kehittämisen ja laatutason ylläpidon suunnittelun ja toimeenpanon tueksi. Näen tämän ehkä jopa hivenen positiivisempana kuin edellinen puhuja, vaikka moneen asiaan voin siinä kyllä yhtyäkin. Mutta mä tahdon kiittää tästä selvityksestä. Mä ymmärrän niin, että tällä tavoitellaan konkretiaa, vaikka siihen sisältyvät isoimmat päätökset tehdäänkin sitten erikseen, niin kuin siellä todetaan. Hyvä niin, ja koska niin mä haluan nostaa 2 asiaa esiin, etenkin kun liikuntajohtaja silloin tätä selvitystä meille esitellessään totesi, että toimenpiteet tulevat varmasti tarkentumaan siinä toimeenpanovaiheessa. Ruonalan urheiluhallin käyttöaste on tämän selvityksen mukaan sen hallin aukioloaikoina sekä arkena että viikonloppuna 100%. Toisin sanoen tämä on ihan selkeä prio 1 kohde kotkalaisissa liikuntapaikoissa. Toki uimahallien ohella. Hallin tekonurmi on kelvottomassa kunnossa ja sen vaihto on aikautettu vasta vuodelle 2027. Ja tätä mä toivoisin vielä pohdittavan ja mahdollisesti myös tarkennettavan. Sitten toinen asia, on hienoa, että Puistolan ja Luovin kuntoradojen kohdalla todetaan toimenpide-ehdotuksena, että reittipohjan paikkakohtainen kunnostus tehdään jo kesällä 2024 ja sen jälkeen se laatutaso ylläpidetään. Hyvä niin. Mutta tämä vastaava merkintä puuttuu Mussalon Saaripirtin kuntoradalta ja tämä on selkeästi semmoinen tarkentamistarve tässä esityksessä. Tämähän muun muassa Mussalon kylätapaamisessa joitakin viikkoja sitten tuli hyvin selkeästi todettua. Pyytäisin tämän huomioimaan. Kustannusvaikutushan ei ole merkittävä. Kiitos. Kiitoksia. Niina Brask. Puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Ensinnäkin kiitos tästä mun mielestä selkeästä liikuntapaikkaselvityksestä. Ja todetaan nyt, että tämän pääpaino on kumminkin tässä lajiliikuntapaikoissa ja käyttö perustuu pääasiassa näihin vuoroihin
ja on mahdollisuus harrastaa liikuntaa, urheilua ja tukea seuratoimintaa. Ja tämän vuoksi tämän puheenvuoron otin, koska seura- ja järjestötyö on haasteissa tällä hetkellä. Ja kaikenlainen tuki ja vastaantulo seura- ja järjestötyön osalta tulee palvelemaan myös kunnan palveluita moninaisissa rooleissa takaisinpäin. Ja sitten toinen huomio tähän asiaan, niin puhumme myös Kotkan kaupungissa paljon osallisuudesta ja osallistamisesta, ja taitaa olla myös tuolla yksi strateginen painopiste ainakin jollakin tavalla tulossa näkyviin. Ja tästä selvityksestä, kun luki näitä lausuntoja, jotka useimmiten jää ehkä pikkusen varjoon, niin nostaisin erityisesti nyt meidän vaikuttamistoimielinten lausunnot, jotka on erittäin monipuolisesti laadittu ja etenkin vammaisneuvosto ja nuorisovaltuuston näkökulmasta, vaikka se pääpaino oli siellä lajiliikuntapaikoissa, niin he nostaa hyvin monia erityisiä kohteita, joihin tulisi meidän liikuntapaikoissa tulla kiinnittää huomiota. Eli tässä oli tosi paljon hyvää kokonaisuutta, mitä on käsitelty. Kiitos. Johanna Hasu, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, valtuutetut virkamiehet ja muut kuulijat. Arvostan suuresti sitä, että liikuntapaikkojen palveluverkkoselvitys on tehty omin voimin. Se osoittaa sitoutumista ja omistautumista meidän kaupunkimme hyvinvoinnin edistämiseen. Toimenpide-ehdotusten tavoite, eli korjausvelan pienentäminen 5% vuodessa uusien investointien ja mahdollisesti poistojen kautta on loistava. Nykytilakartoitus ohjaa tulevaisuuden resurssitarpeet ylläpidolle ja kehittämiselle toimenpide-ehdotuksineen. Kartoitus osoitti, että liikuntapaikat ja sitä kautta harrastamismahdollisuudet ovat Kotkassa erinomaiset. Kun tarvitsen tietoa liikuntapaikoista, niin tehty selvitys toimii käsikirjana. Käsikirja vaan esiin ja tsekkaamaan, mitä täällä olikaan. Meidän tulee olla onnellisia ja ylpeitä olemassa ja suunnitteilla olevista liikuntamahdollisuuksista, jotka edistävät asukkaidemme terveyttä ja hyvinvointia. Innolla odotan tulevaa uimahallia, joka tulee kuin tilauksesta palvelemaan kuntalaisia. Meidän on varmistettava, että Kotka pysyy elinvoimaisena ja aktiivisena kaupunkina, jossa jokaisella on mahdollisuus harrastaa ja nauttia liikunnasta sekä upeasta luonnosta. Kiitos. Kiitoksia. Sitten Eeva-Liisa Frilander-Paavilainen, ole hyvä. Puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Nyt käsittelyssä oleva liikuntapaikkaraportti on erittäin mukavaa luettavaa. Se osoittaa siis sitä, että kautta aikojen Kotkassa on liikuntaan kiinnitetty huomiota ja sitä on pidetty erittäin tärkeänä kuntalaisten vapaa-ajan harrastuksena. Kotka tunnetaan myöskin merkittävänä kilpaurheilupaikkana ja siihen meillä on ollut suhteellisen hyvät resurssit. Ihmiset nauttivat myös urheilutapahtumien seurannasta ja sehän me ollaan itsekin koettu. Kaikkien kuntalaisten, mutta myös lasten ja nuorten harrastuksien näkökulmasta niin liikunta on erittäin tärkeää. Siksi nuorten käytössä niin liikuntapaikat ovat meillä maksuttomia ja pidän sitä erittäin tärkeänä, että se näin myös tulevaisuudessa tapahtuu. Äskeiseen puheenvuoroon viitaten, jossa arvosteltiin tätä meidän latujärjestelmää, niin kun lasketaan tästä raportista, niin meillä on 15 ylläpidettävää latua. Haminassa on vain 2. Kehutaan Haminan latuja, mutta jos siellä on 2 miestä Haminassa ja 2 latua, niin toki ne on varmaan hyvässä kunnossa. Meillä on 15 ja on hankinnassa niin uusi latukone. Tärkeää on, kuten tässä edellisessä puheenvuorossakin todettiin, niin uusia tämä Ruonalan urheiluhallin tekonurmi, mutta tärkeää on myöskin, jo todettiin, että rakentaa uusi uimahalli tulevaisuudessa. Koska olen saanut omalta valtuustoryhmältäni tämmöisen virallisen valistajan roolin, niin ajattelin tässä muutaman sanan myöskin tästä, että miksi tulee liikkua.
Kotkahan on tilastoissani keikkuu melko korkeissa lukemissa sydän- ja verisuonisairauksissa, myöskin diabetes aikuisilla ja ylipaino- ja kakkostyypin diabetes jopa lapsilla ja nuorilla on huolestuttavalla tasolla Kotkassa. Siksi kaikella liikunnalla ja muulla fyysisellä aktiivisuudella niin voidaan edistää kotkalaisten toimintakykyä, ehkäistä sairauksia sekä parantaa lasten ja nuorten sekä iäkkäiden selviytymistä ja elämänlaatua. Se hyöty, mitä liikunnasta on, että lihasmassa ja voima, kun se vähenee, niin liikunnalla niin se pitää yllä lihasvoimaa ja kestävyyttä. Se vaikuttaa myöskin positiivisesti aivojen toimintaan, parantaa unen laatua ja unirytmiä ja parantaa myöskin psyykkistä hyvinvointia. Nimimerkillä kokemusta on, esimerkiksi unen laatu paranee, kun tekee lenkin. No, väestön ikääntyessä ja elinajanodotteiden pidennyttyä Kotkassa niin liikunnan merkitys ja vaikutukset iäkkäiden terveydelle niin ne on muodostuneet yhä tärkeämmiksi, koska me tiedämme, että tilastoissa niin Kotka on meillä vanheneva väestö lisääntyy koko ajan. Siksi meidän tulee korostaa tämän liikunnan merkitystä. 3 minuutin puheenvuoro. Joo, ja siis kuntoutus ja kaikki liikunta ja siihen panostaminen on tärkeää kaikille kansanosille. Kiitoksia. Pirjo Tuijula, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja ja hyvät valtuutetut. On hyvä selvitys laadittu tähän ja itse kun olen nyt esteettömyystyöryhmässä ikäihmisten neuvostossa, niin sitä suuremmalla syylläni on alkanut kiinnostaa ja huomaamaan näitä ongelmia. Ja esteettömyyshän kuuluu kaikille, niin ikäihmisille, harrastaville lapsille, nuorille kuin vammaisillekin. Ja kaikilla tulee olla pääsy harrastamaan sekä katsomaan pelejä ynnä muuta. Ja kuten on huomattu, joudutaan jo usein valmista rakennusta korjaamaan esteettömyyden takia. Siksi olisi jo suunnitteluvaiheessa olla eduksi käyttää esimerkiksi pyörätuolin tai muun apuvälineen käyttäjäapuna, jotta ongelmat tulisivat jo siinä vaiheessa esiin. Esimerkiksi Uusi Käpylän koulu on esimerkki. On ilmennyt jo useita parantumiskohteita esteettömyyden saavuttamiseksi. Jotta oltaisiin vältytty, niin voisi voinut suunnitteluvaiheessa ottaa yhteyttä esimerkiksi vammaisneuvostoon tai esteettömyystyöryhmään. Sieltä olisi kyllä annettu auliisti neuvoja. Meillä on toimivat vammaisneuvosto, ikäihmisten neuvosto, esteettömyystyöryhmä ja nuorisovaltuusto, jotka enemmän kuin mielellään osallistuvat ja antavat neuvoja ja opastusta heitä kohdistuviin haasteisiin. Kiitos. Kiitoksia. Sitten Mikko Almgren. Kiitos arvoisa puheenjohtaja ja kiitokset tosiaan myös vammaisneuvostolle, ikäihmisille ja nuorisovaltuustolle teidän lausunnoistanne. Nuorisovaltuustolla oli pitkä hyvä lausunto siinä, samoin nämä 2 muuta oli hyviä. Valtuutettu Klami penäsi puheenvuorossaan matalan kynnyksen palveluita ja juuri valtuutettu Tuijula käytti puheenvuoron esteettömyydestä ja vammaisneuvosto toteaakin, emme kommentoi rakennusten kautta liikuntapaikkojen tilannetta tässä sen enempää, vaan jäämme odottamaan tietoa niiden esteettömyydestä ja esteettömyyskorjaustarpeista. Ja niin kuin edellä todettiin, Kotkassa on myös paljon ja lisääntyvästi ikäihmisiä. Ja ikävää, että tämäkään ei mennyt siinä äänestyksessä marraskuussa läpi, kun pientä esteettömyysrahaa vähäisesti olisimme tahtoneet lisätä. Toivottavasti jatkossa siihen löytyy nyt rahaa tähän tärkeään asiaan. Kiitos. Seuraavaksi Minna Suomi, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Tämä selvitys on tosi hyvin tehty, mutta nostan saman huolen esiin, minkä nostin silloin tiedonannossa jo ja mihin silloin liikuntajohtaja kiitti ja lupasi, että asia huomioidaan. Eli kun puhutaan Karhuvuoren urheilutalon, jotkut puhuu Steveco-areenasta, niin Karhuvuoren urheilutalon tulevaisuudesta, niin nostin silloin esiin, että siellä on voimannostajia ja painonnostajia, jotka SM-tasolla ja osittain mastersit ihan maailman ja Euroopan tasolla, jotka urheilevat, niin reenaavat siellä, ettei sitten käy niin, että se unohtuu. Ja kun itse siellä myös olen käynyt, niin olen myös nähnyt, että sitä käyttää meidän urheiluseuratkin aktiivisesti voimannosto- ja painonnostosalia, ja sehän on
ensiarvoisen tärkeää oheisliikuntaa niin kuin SM-tason huippu-urheilijoille, niin sitä vaan aion länkyttää niin kauan, että me näen, että se jossain paperissa lukee, että se voimannosto ja painonnosto huomioidaan sit siinä, on se sitten uudisrakennus tai mikä vaan, koska se on oikeasti tärkeää. Ja erityisen ison kiitoksen haluan antaa nuorisovaltuuston lausunnolle, jossa on nähty niin kuin tämä pienten voimistelijoiden ja tanssijoiden valtava massa, mikä meillä tässä kaupungissa on. Minä en tiedä, kuinka moni tietää, että kuinka paljon meillä on 3-vuotiaista lähtien pieniä tanssijoita ja jumppareita, jotka tässä kaupungissa on, niin hän ansaitsisi muutakin kuin jätevuoroja niin kuin noista saleista, ja hän ansaitsisi muuta kuin betonilattioita, niin pidetään myös heistä niin kuin me valtuutetut huolta. Kiitos. Kiitos. Michael Pounds, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Niin kuin moni on jo sanonut, erittäin hyvä palveluverkkoselvitys ja selkeä lukuinen. PESA on valtuutettu Suomea siinä, ja just otan heti tästä viimeisestä, eli näiden nuorten ja pienten lasten niin kuin voimisteluvuoroista, joka sitten povautuu myös tähän uuteen halliin, niin kun saadaan se uusi halli sieltä nyt jossain vaiheessa rakennettua, se tarkoittaa, että me saadaan meidän edustusjoukkueet pois Karhuvuoresta, mikä tarkoittaa, että me saadaan vanhempia nuoria pois koulun saleista ja sieltä vapautuu tilaa sitten näille voimistelijoille, joka on ihan mälsää laittaa 4-5-vuotiaille 7 ja 8 alkavia vuoroja, koska se on ihan liian myöhää. Moni varmasti sanoi jo, että tämä on liian myöhää, ettei voida viedä meidän lasta tähän harrastukseen. No toinen juttu tietysti tämä uusi halli. Itse luin palveluverkkoselvitystä tietysti tosi iloisena, että se on käytännössä todettu, että se tarvitaan ja se tulee. Ja se tulee erittäin hyvään paikkaan. Meillä tietysti edustusjoukkueen naiset muun muassa pelaa europelejä ja joutuvat hakemaan poikkeuslupaa, että sitä saa pelaa. Meidän miesten joukkue pelaa poikkeusluvalla joka vuosi, että saavat pelaa siellä, niin se on vaan ajan kysymys, kun sitten isot liitot sanoo, että nyt siellä ei saa enää pelaa, ja sitten meille tulee hätä siihen kohtaan. Sen, mikä haluaisin, että pidetään nykyinen urheilutalo myös pystyssä, koska se on erinomainen koululiikuntasali Karhuvuoren koululle, päiväkodeille, jotka ovat siinä vieressä, ja erinomainen nuorten pelihalli koripalloon erityisesti, mutta myös pitääkseen erilaisia tanssiesityksiä ja muita, mitä on ollutkin nyt tässä joulun tienoilla. Että se, että nyt saataisiin se ikään kuin pidettyä ja siitä tehtäisiin sitten niin sanottu juniorisali, se vapauttaa näitä koulun salejaan hirveästi käyttöön muillekin. Urheilutalo pysyisi, sen aktiivisuustaso pysyisi edelleen korkealla, koska meillä on monta KTP:llä sekä pelikarhuilla on joukkueita, jotka ei pysty harjoitella Karhuvuoressa, koska ei riitä aika, mutta pelaavat pelinsä siellä, niin se on aina vähän epämukavaa. Tiedän, että se nyt ei ole iso valituksen suhde, mutta se on aina vähän epämiellyttävää esiintyä paikassa, johon ei pääse ikinä harjoittelemaan. Mutta niin kuten sanon loppuun vielä, että ihan mahtavaa, että uusi halli saadaan. Se, minne se tulee, se on sitten sen ajan murhe. Tosi mahtavaa olisi, jos se olisi edelleen Karhuvuoressa, mutta mietitään sitä sitten, kun sen aika tulee. Kiitos. Kiitoksia. Joona Mielonen. Joo, kiitos puheenjohtaja. Tosiaan tässä pykälässä niin me ollaan päättämässä asiakirjasta, joka sisältää liikuntapaikkojen kartoituksen, jota ollaan tässä kaupungissa odotettu vuosikausia. Jo edellisen liikuntapaikkajohtajan aikana sitä yritettiin hoputtaa, että tällainen kokonaisselvitys saadaan, ja kiitoksia liikuntatoimen johtajalle, että se on nyt tässä meidän edessä ja hyvää työtä on tehty. Tosiaan tässä on toimenpide-ehdotuksia ja on hyvä ymmärtää ja huomata, että tässä pykälässä me ei olla hyväksymässä toimenpide-ehdotuksia, vaan luodaan tavallaan tulevaisuuteen jonkinnäköistä tiekarttaa. Muutama kommentti. Nostan myöskin esille nuorisovaltuuston hyvät nostot. He ei ole tänään paikalla, niin on syytä nostaa muutama hyvä asia, jota he ovat peräänkuuluttaneet. Muun muassa tämä epätasa-arvo palloilulajien esteettisten lajien välillä on sellainen, jota itsekään en ole tullut ajatelleeksi. Toivottavasti tähän heidän huoleen liikuntatoimi kiinnittää jatkossa enemmän huomiota. Siellä on nostettu Mussalon liikuntahallin, Savotan ja Ruonalan urheiluhallin sisäilmaongelmia, ja myöskin tätä Ruonalan hallin
korkeata täyttöastetta, johon ehdottomasti meidän pitää tässä kaupungissa löytää ratkaisuja. Nuorisovaltuusto myös on nostanut asia, josta myöskin liian vähän ehkä puhutaan, ja se on tuon XAMKin liikuntasalin, upean ison liikuntasalin saaminen kaupungin käyttöön 2025 alusta. Se tulee myöskin tuomaan meille paljon hyvää liikuntaharrastajien osalta. Jatkan hiukan myöskin tähän Karhuvuoren urheilutalo-asiaan, ja olen täysin samaa mieltä valtuutettu Pauntsin kanssa siitä, että uusi urheilutalo tarvitaan, mutta sijoituspaikasta on erittäin jyrkästi eri mieltä. Se, että me munattiin tapahtumakeskuksen urheilumahdollisuuksien kanssa, on toki täällä niin kuin taustalla. Se on hyvä ymmärtää. Me luultiin, kun tämä lisärahoitusta annettiin, että me saataisiin tulevaisuudessa koripallo-liigapelit tuohon Kantasatamaan, mutta se juna meni jo. Ja mun mielestä on kummallista, että silloin kun puhutaan liikuntapaikkainvestoinneista, niin ollaan valitsemassa tätä kaikkein kalleinta vaihtoehtoa. Eli makso mitä makso, nyt pitää saada keskustaa uusi hieno koripallohalli. Samalla myöskin viitataan kintaalla Karhuvuorelle, jossa urheilutalo on maan tunnettu pyhättö. Ja myös se, että urheilutalo pysyy Karkkarissa, sillä on myös aluepoliittisia vaikutuksia. Me ollaan kohta päättämässä ja käsittelemässä turvallisuusselvitystä, ja siellä Karkkarin huono tilanne nousee esille, niin on meidän Edelleen huomioin 3 minuuttia, Joona. Kyllä, viimeistelen tämän lauseen. Me ollaan kohta päättämässä turvallisuusselvitystä tai käsittelemässä sitä, mutta meidän valtuutettujen päätösvallan alla, että mihin suuntaan me Karkkariin tullaan viemään. Tullaanko me kehittämään sitä, tullaanko me rakentamaan sinne, tullaanko me tekemään sinne jotain uutta vai lopetetaan palveluita. Se on meidän päätettävissä. Michael Pons, kommenttipuheenvuoro lyhyesti, ole hyvä. Joo, kiitos puheenjohtaja. Ja siis kuten sanoin, niin toivon, että uusi urheilutalo pysyy Karhuvuoressa. Kiitos. Ja seuraava puheenvuoro Tiina Montonen. Kiitos, arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Liikuntapaikkojen palveluverkkoselvitys ja toimenpideehdotuksia vuosille 2025-2030 on hyvin tehty selvitys omana työnä yhteistyössä liikuntapalveluiden yksikön ja teknisten palveluiden vastuualueen kesken. Liikuntapaikkakohteissa on käyty ja selvitetty paikkojen kuntoa, käyttöä ja saavutettavuutta. Selvityksen tuloksena voi vain sanoa, että Kotkassa on paljon liikuntapaikkoja ja erilaista toimintaa. Hyvänä pidän sitä, että liikuntaseuroja kuultiin seurafoorumissa ja on kysytty mielipiteitä neuvostoilta ja nuorisovaltuustolta. Palautetta saatiin siitä, mistä on pulaa palautteenantajien näkökulmasta. Höntsäliikunta nostettiin siellä yhtenä asiana ja siihen mahdollisuuksia kyllä tarvitaan tavoitteellisemman urheilun lisäksi. Sisä- ja ulkoliikuntapaikat kiinnostavat eri-ikäisiä kuntalaisia paljon. Myös alueellinen tasa-arvo paikkojen suhteen on tärkeä ja tulee usein esiin keskusteluissa. Tällä voidaan edistää liikunnallista elämäntapaa. Liikunta edistää oppimista ja on erittäin tärkeää lapsille pienestä pitäen. Selvityksen mukaan liikuntapaikkoja on Kotkassa melko hyvin. Liikuntapaikkojen kunto on toinen vakiokeskustelun aihe. Tiedämme, että kaupungilla ei ole ehtymättömiä varoja käytössään ja siksi liikuntapaikkojen säilyttämisessä, korjaamisessa ja uusimisessa on laitettava asioita tärkeysjärjestykseen. Ilmastonmuutos vaikuttaa Suomessa yhä enemmän myös liikuntaan ja urheiluun. Itse nostan esiin lasten ja nuorten harjoitusvuorot, joita ei aina saada sisätiloihin talviaikaan, kuten jalkapallossa, tai eri liikuntalajien harjoitusvuoroja aikaisempiin ilta-aikoihin. Iso kiitos siihen, että kaupunki mahdollistaa talkootyön, jos kuntalaiset haluavat jäädyttää ja aurata luistelukenttiä talkootyönä osalla asuinalueista, joilla muuten ei olisi kenttiä.
sekä mahdollistaa talkootyön tekemisen asiasta sopimalla ja pyrkii auttamaan omalla kalustolla esinkenttien aurauksessa, jos mahdollista. Tätä on tehty muun muassa Pahnakalliontien kentällä kymmeniä vuosia talkoolaisten toimin. Siitä kiitos myös heille. Muutama asia nousee esiin selvityksestä, joita pidän tärkeänä. Karhuvuoren urheilutalon kuntokartoitus on aika hurjaa luettavaa. Koululaisille ja urheilutalon muille käyttäjille on saatava puhdas ympäristö mahdollisimman pian. Karhuvuoressa on myös väestönsuoja, jota tarvitaan. Toivottavasti hankeselvitys valmistuu niin, että asia pystytään valmistelemaan investointina jo ensi vuoden talousarviokäsittelyyn. Uimahalliasia etenee suunnitteluun ja hyvä niin. Aittakorvessa on Ajomiehentien kenttä ja Aittakorven hiekkakenttä, joiden toimenpide-ehdotuksena edelleen on, 3 minuutin että ne puheenvuorot, poistetaan kiitos. liikuntakäytöstä. Esitän siihen liittyen toiveen, että niitä ei jatkossa kaavoiteta rakentamiseen, vaan säilytetään tai muokataan luonnontilaisena, luonnon monimuotoisuutta edistävänä alueena. Toive tulee kirjallisena. Noora Järvikangas, ole hyvä. Joo, kiitos puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Kiitos tästä selkeästä selvityksestä ja mä erityisesti kiinnitin huomioon siihen nuorisovaltuuston lausuntoon ja siellä nuorisovaltuusto mainitsi omatoimisen harjoittelun mahdollisuudet ja tavallaan tilan puutteen. Nuorisovaltuuston lausunnossa oli tämän esteettisten lajien näkökulmasta, mutta kyllä mä niin kuin haluaisin tuoda kaikkien sisälajien näkökulmasta tämän asian esille. Ja tässä kun Suomen talvi ja ainakin tällaiset niin kuin huonot ja kylmät ja sateiset säät kestää pitkän aikaa, niin toki ulkoliikunta on tosi tärkeää, mutta sitten meillä on paljon sellaisia lajeja, mitä ei pysty näissä sääolosuhteissa ulkona harjoittamaan ja vaatii sisätiloja. Ja omatoiminen harjoittelu on sitten, mä en keksi ihan hirveän paljon parempaa ajanvietettä nuorille monestakin syystä. Ensinnäkin nykyaikana, kun yritetään kilpailla ruutuajan kanssa, niin ei ole mitään parempaa kuin se, että jos me saadaan nuoret liikuntapaikkoihin harjoittelee vapaaehtoisesti ja omaehtoisesti. Tietysti siinä on kaikki liikunnan ja terveysliikunnan hyödyt, mitä siitä tulee. Se edistää terveellisiä elämäntapoja ja lisää nuorten liikuntaa, mikä on tosi huolestuttavalla tasolla ja lisää yhteisöllisyyttä ja vähentää syrjäytymistä ja niin edelleen. Toki myös kilpa- ja huippu-urheilun näkökulmasta ja näissä menestymisen näkökulmasta niin omaehtoinen tai omatoiminen harjoittelu on täysin välttämätöntä ja monia lajeja, missä sitä ei pysty tekemään muualla kuin sille lajille vaadittavissa sisätiloissa. Edelleen kiitos tästä selvityksestä. Mä oon myös valtuutettu Pauntsin kanssa yhdessä iloitsen siitä uudesta urheiluareenasta, mikä tähän on sisällytetty. Ja toivon, että nämä omatoimisen harjoittelun mahdollisuudet ja edellytykset otetaan huomioon. Kiitos. Kiitoksia sitten Jari Elo. Kiitos puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Kiitos minultakin tästä palveluverkkoselvityksestä. Tuolta valtuutettu sanoi, että minä en puhu pitkään, mutta nyt teen ennätyksen. 3 minuuttia, ei sentään. Huomasin, että talvijäädytys poistuu useilta kyliltä olevilta kentiltä. Tietty mahdollisuus talkoiluun myös annetaan postettaville luistelukentille. Itse olen muutaman kyläaktiivin kanssa jäädyttänyt meidän kylällä olevaa luistelukenttää. Haasteina on ollut vaihtelevat pakkaset kautta leirot kelit, mutta olemme saaneet 1-2 lapsillemme siellä luisteluaikaa. On sydäntä lämmittävää tosiaan nähdä, että kylämme lapset pääsevät luistelemaan talvisin kotikylällä eikä tarvitse poistua sen takia sieltä pois. Vaikka kenttä ei olekaan kovin iso, mutta riittävä heille. Kannustan kaikkia, keillä on mahdollisuus talkoilla omilla kylillä,
sekä osallistumaan yhdessä liikunnalliseen kenttien jäädyttämiseen ja tekemään iloa lapsillemme. Kiitos. Kiitoksia ja sitten Sami Virtanen. Kiitoksia arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Tätä palveluverkkoselvitystä on kehuttu tässä ihan ansaitusti ja lisään tähän kehuihin vielä sen, että kiinnitän valtuuston huomiota siihen, että tämä palveluverkkoselvitys on tehty omana työnä eikä ole käytetty konsultteja. Samuli Sipakov, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja ja muut läsnäolijat. Itse asiassa just niin kuin kaupunginhallituksen puheenjohtaja valtuutettu Virtanen sanoi, niin muistaakseni kaupunginhallituksen iltakoulussa oltiin ja liikuntajohtaja Tommi Lanki sitten kysyi, että palkataanko konsultti. Ja korjatko, jos on väärässä, niin kaupunginjohtaja Sirviö ja hallituksen puheenjohtaja Virtanen suurin piirtein sanoi yhteen ääneen, että valtuutettu Sipakov repisi bokserit suurin piirtein jalasta, siis omista jaloista, ei heidän jaloista. Jos palkattaisiin konsultti, se olisi maksanut 10 000 euroja. Nyt se tehtiin omana työnä ja se oli erittäin hieno asia. Kiitos siitä. Arttu-Petteri Klami, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut läsnäolijat. Kun tässä nyt on noussut useammassa keskustelussa puheenvuoroissa esille tämä Kotkan uusi liikuntahalli kautta areena, niin tällaisia terveisiä teille, että valtion liikuntaneuvoston lausunnossa liikuntapaikkarakentamisen valtakunnallisessa rahoitussuunnitelmasta vuosille 2025-2028 niin sisältää Kotkan kaupungin uuden liikuntahalli kautta areenan, mutta vielä ei tosiaan lopullista päätöstä ole tullut, että mitkä hankkeet pääsevät mukaan rahoitussuunnitelmaan. Mutta positiivisia merkkejä on ilmassa tämän uuden liikuntahalli kautta areenan hankkeen osalta, että sitä tosiaan liikuntaneuvosto esitti omassa lausunnossa mukaan rahoitussuunnitelmaan. Kiitos. Kiitoksia. Ei muita puheenvuoroja, joten pykälässä 139 kaupunginhallituksen esitys tulee päätökseksi. Oliko? Ei. Anteeksi, oliko Tiinalla valtuustotoivomus tähän yhteyteen? On. No merkitään tiedoksi sitten ylös. SDP:n Tiina Montosen valtuustotoimitus tähän äskeiseen pykälään. Anteeksi, että en huomannut. Eli siis pykälä tulee hyväksytyksi ja mennään eteenpäin. Pykälä 140. Kymenlaakson ehkäisevän päihdetyön toimintamalli. Ja siellä on ehdotus kaupunginvaltuusto merkitsee tiedoksi Kymenlaakson alueellisen ehkäisevän päihdetyön toimintamalli. Avaan asiasta keskustelun. Niina Prasko, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Ennen tuota valistajaa kerkeen muutaman sanan sanoa. THL toteaa omassa raportissaan selkeästi, että mielenterveys- ja päihdepalveluissa asukaskohtaiset kustannukset olivat 5% yli maan keskitason vuonna 2023. Suhteutettuna palvelutarpeeseen kustannukset olivat myös selvästi yli maan keskitason. Kymenlaaksossa on keskitetty monissakin palveluissa kovasti raskaisiin ja kalliisiin hoitoihin, kun tulisi keskittyä matalan kynnyksen toimintatapoihin ja hoitoihin. Sen vuoksi nostan nyt tässä erityisesti esille HYTE-työn, joka on ensiarvoisen tärkeää, mutta saa rahoituksessa useimmiten aika vähäpitoisen huomion. HYTE-työ on kaikkien hallintoalojen yhteistä, eri väestöryhmien voimavarojen jakamista tasaisesti tukena ja toimintana. Tämä on siis hyvinvointialueiden ja kuntien yhteistä työtä. THL myös antoi tässä taannoin minulle suullisessa raportissaan huomion, joka koski juuri tätä alueen yhdyspintatyötä ja sen kehittämistä. Osallisuus ja yhteistyö mielestäni kuvaa myös ja sopii myös tähän ehkäisevään päihdetyön malliin. En myöskään unohtaisi meille hyvin tärkeää järjestökenttää, joka toimii mielenterveys- ja päihdepalveluissa hyvinkin näkyvästi myös Kymenlaaksossa. Heillä on erinomaista osaamista ja heidän tekemä työ on suurilta osin myös vapaaehtoista.
joka kertoo siitä, että toimivat henkilöt ovat hyvinkin sitoutuneita, ehkä kokemuksen omaavia ja erinomainen tietopohja heillä kaikista näistä eri mielenterveys- ja päihdeongelmaisten tilanteesta. Kymenlaaksossa ja etenkin Kotkassa on kiinnitettävä huomiota päihde- ja mielenterveysongelmaisten kasvavaan määrään ja niiden vakavuuden kasvamiseen. Yhdyspintatyön systemaattinen parantaminen on yksi keino hallita ja lisätä tietoisuutta. Ja tämä kaikki, mitä tässä esittelytekstissäkin sanotaan, niin liittyy myös suurelta osin tähän meidän kaupungimme turvallisuuteen ja turvallisuuskokemukseen, jotenka erittäin tärkeä paperi koskettaa meitä ihan kaikkia tässä valtuustosalissa ja kuntalaisia. Kiitos. Kiitoksia. Sitten Eeva-Liisa Frilander-Paavilainen. Puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, koska valistaja olen, niin käytänpä tässä myöskin puheenvuoron, koska nämä sähkösavukkeet, niiden kokeilukäyttö ja päivittäinen käyttö on jopa yleisempää suomalaisnuorten keskuudessa kuin tupakointi tai nuuskaaminen. Se on kasvanut huomattavasti. Karhuvuoren kaupan edessä oli tällainen poikajoukko, jossa oli eri-ikäisiä poikia, ja pysähdyin siihen juttelemaan heidän kanssaan, koska huomasin, että yksi isompi, iäkkäämpi poika laittoi siinä tämän vapen kiertämään koko siinä ringissä, ja sanoin heille, että älkää nyt vapettako siinä, että oletteko tietoisia, että mitä sisältää tai mitä se vaikuttaa teihin, niin he vaan nauroivat ja jatkoivat sitä silleen hirveän ylpeänä siitä. No, tässähän on hyvin merkittävät, todettu, että se on hyvin merkittävät tämmöiset pimeät kauppaketjut muodostunut näiden vape-myyntiin. Siinä on myöskin koululaiset osallisena, koska he saavat niin pientä rahaa siinä. Kun katsoin nämä kunnan keskeiset tehtävät nyt tässä pykälässä, niin tässä esimerkiksi vanhempiin ei mainita ollenkaan. Tässä on, että eri yhteistyötahojen kanssa, mutta korostaisin tässä kohtaa, että vanhemmilla nyt olisi herätyskello pitäisi laittaa soimaan tämän vapen takia, koska tämä on räjähtänyt nuorten käytössä. Amerikassa on uusimpien tietojen mukaan 2500 nuorta kuollut keuhkosairauteen tämän vapetuksen seurauksena. Tämä on siis niin vakava huoli, että nämä vapet on epäterveellisempiä kuin tupakka, koska nämä vapet sisältävät nikotiinia, ne sisältävät erilaisia raskasmetalleja, formaldehyydiä, asetonia, kasvimyrkkyjen jäämiä, säilöntäaineita, pesuaineita ja niin edelleen, koska ne aineet tulevat Kiinasta ja kaikki varmaan tietää sen, että Kiinassa ei mietitä, että mitä tämmöiset vapet, kun ne menee vaan kaupaksi, niin mitä ne sisältää. Kiinassa näiden käyttö on totaalisesti laissa kielletty, mutta ulkomaille niitä myydään aktiivisesti. Yhteistyö näissä asioissa on erittäin merkittävää, ja minun mielestäni tässä pitäisi kotkalaiset vanhemmat saada heräämään tähän asiaan. Sanon tällaisena kevennyksenä, että kun omat lapseni sanoivat, että äiti, olet valinnut väärän ammatin itsellesi, niin he sanoivat, että sinusta olisi pitänyt tulla myymäläetsivä. Olli Kekkonen, repliikki, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Tuossa kotisisäpiiristä satun tietämään sen verran, että vanhemmille on viety tästä tietoa ja vanhemmille on opetettu sanastoa ja muuta hyvin paljon. Jos ei se täältä kovin selvästi käy esiin, niin uskon, että tieto menee kyllä tuonne eteenpäin. Kiitos. Seuraava puheenvuoro, Katri Paatero. Kiitos puheenjohtaja ja muut valtuutetut. Tosiaan, niin kuin tässä aiemmin todettiin, hyvinvointialue ja kunnat jakavat vastuun tästä ehkäisevästä päihdetyöstä. Alueelle, niin kuin raportissakin todetaan tai toimintasuunnitelmassa, alueelle kuuluu sosiaali- ja terveyspalvelujen osana ehkäisevä päihdetyö, kunnille kuuluu sitten kaikki muut osa-alueet. Eli meilläkin on edelleen todella tärkeä osa ehkäisevän päihdetyön tekemisessä. Ja vaikka muutkin päihteet on tärkeässä asemassa ja huumekuolemista paljon puhuttu, niin alkoholi on edelleen sekä meidän kunnassa että kansallisesti yksi meidän isoimpia paheita niin sanotusti. Ja tulevat sekä suunnitellut muutokset alkoholilainsäädäntöön
ei tule tekemään ehkäisevästä päihdetyöstä tai ylipäätään meidän päihdetyöstä mitenkään helpompaa. Etenkään kun meidän järjestötoiminta, joka on matalan kynnyksen toimintaa sekä ehkäisevässä että sitten ongelmia auttaessa, sieltä leikataan paljon. Ja hyvinvointialueella myöskin pieni resurssipula, joten nyt sitten pitää jostakin napata kiinni, että tilanne ei pääse hirvittävästi pahenemaan. Ennaltaehkäisy on todettu kaikkialla kaikkein tehokkaammaksi tavaksi pitää huolta meidän kaikista Komeen kansasta, sekä nuorista että aikuisista että sitten vanhuksista. Aikuisilla tarkoitan tässä kohtaa nyt sitten työikäisiä. Ja ehkäisevä päihdetyö pitäisi aloittaa ihan sieltä ruohonjuuresta ja pitää huolta perheiden ja lasten hyvinvoinnista. Tukea sitä, että sieltä perheestä saa myöskin sen oman tuen. Ja siinä kohtaa, kun ongelma on jo olemassa tai muodostumassa ongelmaksi, niin se, että meillä tällä hetkellä alkoholin saatavuutta ollaan helpottamassa ja hintoja laskemassa, niin nehän tietenkin vaan pahentaa tilannetta entisestään. Etenkin kun puhutaan heikommassa asemassa olevista nuorista ja vanhuksista, jotka ei ole esimerkiksi työpaikan kontrollista tai työterveyden avun piirissä. Ja vanhuksethan meillä muutenkin on rasittamassa meidän terveydenhuoltoa, ja sitten alkoholin siihen lisäämät ongelmat ei tietenkään auta tätä millään tavalla. Tilanne vaan pahenee. Sen takia onkin ehkä ihan mielenkiintoista, että tässä meidän nyt olevassa ehkäisevän päihdetyön toimintamallissa ei vanhuksiin ole hirvittävästi kiinnitetty huomiota. Eli tätä tietenkin olisi hyvä sitten huomioida tulevaisuudessa enemmän. Kiitos. Kiitoksia. Sitten Johan Bardi, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Tämä on tärkeä asia, yhteinen hyvinvointialueelle ja kunnalla tämä ennaltaehkäisevä toiminta. Kiinnittäisin tässä kuitenkin pieneen yksityiskohtaan huomioon. Tässä on painotettu sitä, että tämä ennaltaehkäisevä työ on mahdollisimman laajaa, yhteisöllistä yhteistoimintaa, ja tähän on haluttu mukaan myös elinkeinoelämä. Ja elinkeinoelämää tässä pakkayhteistyössä niin edustaa yksin sitten Kymen seudun osuuskauppa, että en sitten tiedä, että millä kyseinen kauppa on tähän valikoitunut, mutta Kymenlaaksossa varmasti on muitakin elinkeinotoimijoita. Kiitos. Mia Holmberg. Kiitos puheenjohtaja, hyvät arvonvaltuutetut ja muut kuulijat. Tänään tulleessa Liikunta ja tiede-lehdessä oli sekä ehkäisevän päihdetyön että sitten myöskin nuorison ja liikunnan puitteissa luonto tärkeä tämmöinen parannuskeino. Ja tämä kaikki liikunta, mistä tässä edellisessä tämän liikunnan palveluselvityksessä on tullut puheeksi, niin ne on hyvin tärkeitä hoitokeinoja sekä päihdetyössä että sitten yleensä näiden nuorten ja ehkäisevän mielenterveyden hoidossa. Ettei unohdeta näitä asioita. Nämä on voidaan hyvin yhdistää tähän sekä edelliseen hyvään palautteeseen, mikä nuorilta on tullut, että sitten valtakunnallisiin tieteellisiin tutkimuksiin. Kiitoksia. Sitten Sirpa Paatero. Kiitoksia puheenjohtaja. Valtuutetut, palaan mielessäni 20 vuoden taakse, koska semmoista työtä silloin joskus tein, mutta yhä edelleen se on tarpeellista tehdä vaikkapa järjestönä tai isovanhempana tai muuna. Mutta tässä puhuttiin äsken siitä verkostosta, jotka siihen kuuluu. Käytän aina esimerkkinä vanhaa Pohjois-Karjalan mallia, jossa puututtiin siis sydän- ja verisuoniterveyteen, jossa silloin oli mukana elinkeinoelämä. Tässä ehkäisevä päihdetyössä pitäisi olla kauppa, kioskit, ravintolat, koko ketju. Sen lisäksi tietysti koti, perheet, koulu, mutta myöskin työpaikka ja harrastukset. Ja jos nyt jotain positiivisiakin asioita tietenkin tulee, niin mainitsen nyt tässä välissä yhden, että kun sain tätä työtä tehdä aikanaan, niin keskusteltiin, että onko oikein, että aikuiset ryyppää, kun lapset on harrastusmatkoilla. Nyt en ole kuullut ainakaan minun korviini sellaista keskustelua, että on päästy jotain vähän eteenpäin.
on parannettu tätä asennemaailmaa. Mutta sitten tämä toinen puoli, eli tämä hoitopaikkapuoli, joka nyt tässä kohtaa A-klinikan pienentyessä roolistaan, niin on tietysti hyvinvointialueella, ja sitten tämä tullipuoli ja poliisipuoli. Ja jos täytyy myöntää, että jotakin hyvää on tietysti tuosta itärajan sulkemisesta, niin meillä ei tule enää helpolla saatavuudella ja halvalla hinnalla itäviinaa. Koska se saatavuus ja hinta on tutkitusti maailmanlaajuisesti ne 2 parasta keinoa, jolla voidaan säädellä. Ja nyt tietysti valtion taholta ollaan viemässä huonompaan suuntaan, koska saatavuutta ollaan lisäämässä. Jo edellisen muutoksen osalta huomattiin, että alkoholikuolemat lisääntyi. Litramääräinen juonti ei, mutta kun tuli väkeviä juomia kauppaan lisää, niin alkoholikuolemien lisääntyminen kasvoi. Ja kun katsoo vielä meille yli 20-vuotiaiden alkoholijuomista tai 8-9-luokkalaisten kännijuomista, niin Kotkassa se on yleisempää, samoin kuin itsemurhat ja eriarvoisuus kuin muualla päin Suomessa. Ja sen takia ei kannata vähätellä tätä alkoholin merkitystä. Vaikka me olemme kaikki huolissamme huumekuolemista ja niihin on tullut vakavia niin kuin uusia aineita mukaan, niin alkoholi on kuitenkin se meidän suurin sekä taloudellisesti, työpaikoilla, perheissä, lastensuojelussa, perheväkivallassa, kaikissa tässä. Se on pääasiallinen syyllinen on alkoholi. Ja sen takia tämä ohjelma pitää ottaa vakavasti. Kiitoksia. Ei muita puheenvuoroja, joten Kymenlaakson ehkäisevän päihdetyön toimintamalli. Kaupunginhallituksen esitys siitä, että valtuusto merkitsee asian tiedoksi, tulee päätökseksi. Ja sitten siirrytään pykälään 141, vuoden 2024 turvallisuuskyselyn tulokset. Ja siellä on samantapainen ehdotus. Kaupunkivaltuusto merkitsee tiedoksi vuoden 2024 turvallisuuskyselyn tulokset. Avaan keskustelun. Karina Jäntti, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Tämä kysely tarjoaa paljon tietoa kuntalaisten kokemuksista. Olisi kuitenkin ollut toivottavaa, että vastaukset olisi esitetty ikäjakauman ja sukupuolen mukaan, jotta näkisi, että onko niissä eroja, vaikka se onkin työlästä. Nyt tosiaan vastaukset edustaa lähinnä niitä keski-ikäisiä naisia, jotka ovat netissä löytäneet tämän sähköisen kyselylomakkeen tai on sitten käynyt syyskuussa siellä Hyvän Tuulen messuilla. Kiitos. Kiitoksia. Mikko Almgren. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Koko kaupungin kattavalla turvallisuuskyselyllä kerättiin asukkaiden kokemuksia oman asuinalueensa, mutta myös koko kaupungin turvallisuudesta. Kiitos kyselyn laatijoille. Ratkaisuksi turvattomuuden tunteen parantamiseksi vastaajat esittivät muun muassa poliisin suorittaman yleisen järjestyksen valvonnan sekä valaistuksen lisäämistä sekä alaikäisten päihteiden käytön tehokkaampaa valvontaa. Valojen sammuttelu säästöjen nimissä onkin arveluttava keino. Toivon, että tätä mietittäisiin tarkemmin ja saataisiin muutos kuntalaisten turvallisuuden tunteen palauttamiseksi. Kiitos. Joona Mielonen. Joo, kiitos puheenjohtaja. Jatkan vähän samasta aiheesta, mistä aiemmin sönkötin jotain, ja tähän liittyy nyt Karhuvuoreen. Tässä kyselyssä Karhuvuori loistaa negatiivisesti. Siellä löytyy muun muassa kysymys, onko asuinkunnassasi jokin alue tai paikka, jonka koet erityisen turvattomaksi, ja tässä miltei jokaisessa tähän kyselyyn nostetussa avoimessa vastauksessa mainitaan Karhuvuori. Toki on huomioitavaa, että Karkkarin tässä tuloksissa vastaajamääri Karhuvuoressa oli hyvin pieni, mutta tulokset on otettava vakavasti. Karkkarin tilannehan ei tule kenellekään yllätyksenä. Taustalla on vuosikymmenten eriarvoisuuskehitys ja keskittyminen pienelle alueelle. Turvallisuuden parantaminen vaatiikin nimenomaan pitkäjänteistä työtä, ja sen keskiössä on mun mielestä 2 asiaa. Ensinnäkin kaavoitus. Kysymys on siitä, että minkälaista asumistarjontaa Karhuvuoressa on. Kulkeeko Karhuvuoren rajalla myös luokkaraja
vai kaavoitetaanko alueelle moninaista luokkarajat rikkovaa asumista. Ongelmien kasautuessa synnytetään negatiivinen spiraali, jossa hyvinvoiva keskiluokka pakenee alueelta ja soppa on niin sanotusti valmis. Toinen kysymys on palvelut. Isoimmat kysymykset on, mikä on sote-keskuksen tulevaisuus. Karhuvuoressa palvelun tarve on korkea ja terveyskeskus tärkeä palvelualueella. Ja toinen on sitten myöskin tämä Karkkarin urheilutalon tulevaisuus. Urheilutalon sijainti Karkkarissa varmasti on siellä olevien viimeistenkin palveluiden kannalta olennaista. Lähteekö urheilutalon myötä kauppa ja kioski? Jos Karhuvuoren hyvinvointia halutaan lisätä, eikä vaan voivotella täällä valtuustosalissa, niin me tarvitaan hallinnonalat poikkileikkaavaa strategiaa, toimenpiteitä. Tai vähintään sellaisia päätöksiä ja toimenpiteitä, jotka ei entisestään heikennä Karhuvuoren tilannetta. Kiitoksia. Katri Paatero. Kiitoksia puheenjohtaja. Nyt ehkä itse puhun tästä turvallisuusselvityksestä laajemmassa kuvassa. Eli selvityksessä nousi erittäin suuresti se, että turvattomuuden tunnetta luovat päihtyneet ihmiset, joita kohdataan kaupungilla ja muuallakin. Ja tähän sitten linkitän tämän meidän edellisen aiheen, eli ehkäisevän päihdetyön, joka sitten nousee arvoon arvaamattomaan, jolloin siitä on apua sekä yksilölle, mutta myös yhteiskunnalle, sekä rahallisesti, mutta myös tämän lisääntyneen turvallisuuden tunteen avulla. Se, että me autetaan ehkäisemään ihmisten eriarvoistumista ja sitä kautta lisätään turvallisuuden tunnetta ja luottoa yhteiskuntaan, kun me ehkäistään päihteiden käyttöä, niin tämä on aika tärkeä setti. Kiitos. Tiina Montonen, ole hyvä. Kiitos. Ihan pikaisesti tästä turvallisuuskyselystä. Tosi tärkeää, että se on tehty. Tulokset on nähty ja se asia sitten etenee täällä kaupungin organisaatiossa ja mietitään niitä toimenpiteitä. Niin kuin sanottu, niin Karhuvuori tässä tietysti nousi yhtenä alueena, jota koetaan turvattomaksi. Olihan niitä muitakin siellä. Mutta meidän täytyy kyllä miettiä vakavasti sitä, että miten ehkäistään näiden asuinalueiden eriytymistä ja eriarvoistumista kaavoituksen, liikenneyhteyksien ja palveluiden avulla, että toivottavasti myös tähän asiaan voidaan kiinnittää enemmän jatkossa huomiota. Sitten Jari Elo, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Viikko sitten, kun meillä oli tiedonannos tästä turvallisuuskysymyksestä ja tästä Karhuvuoresta ja sen negatiivisuudesta, Joona puhui hyvin mieluinen tuolla asiasta. Ja ajattelin, kun olin itse siellä aikoinaan koulut käynyt, en tunnistanut sitä aluetta, kävin Karhuvuoren yläasteen, eli nuoruuteni siellä, en tunnistanut sitä aluetta, tietysti ajat on muuttunut, mutta sitten kun lähdettiin tästä salista pois, niin säväytti muutaman valtuutetun keskinäinen keskustelu, kun puhuttiin tyyliin siitä Karhuvuoren torin edessä olevasta alueesta ja mainittiin, mikä Piikkitori vai mikä se oli, niin kyllä meidän valtuutettujen pitäisi puhua arvostavasti myös siitä alueesta. Me tiedetään, että se alue on näissä tilastoissa näkyy hyvin vahvasti negatiivisesti ja niin siitä sitten näin yhden karhuvuoralaisen asukkaan, joka on ikänsä asunut siellä, niin meillä oli tämä nyt ajankohtaisena, tästä on keskusteltu täällä päättäjien kesken, niin juttelin jokin aika hänen kanssaan sitten, otin esille, onko esimerkiksi kauppakeskuksen lähitienoilla turvatonta asioida. No, alettiin keskustelemaan siitä ja hän vastasi, siellä olevat Karkkarin kuparia, korostan Karkkarin kuparia, nauttivat henkilöt ovat harmittomia ja heillä jokaisella on oma tarinansa, oman alkoholisoituneen elämään ja elävät näin tällä tekemällä tyytyväisinä. Eli harmittomia. Mun mielestä sitten se huumeiden tuonti sinne, varmaan sitäkin siellä löytyy, mutta se on ylilyönti, varsinkin päättäjien suusta, jos sellaista puhutaan. Kun me yritetään täällä
sitä aluetta nostaa kaikilla tavoin. Ja sehän on meidän tehtävä. Kiitos. Niina Praska. Kiitos. Tässä on nyt käytetty hyvin synkkiäkin puheenaiheita ja se on totta, että alkoholin saatavuus on nuorilla hyvin helppoa. Se ei ole kuin yksi nettiklikautus, niin sieltä tulee suhteellisen kovaa kamaa, alkoholia sekä huumeita ynnä muuta, jopa aseita. Mutta jos mä nyt vähän tähän loppuun koittaisin nyt kumminkin lohduttaa, täällä kumminkin 83,2% kokee Kotkan turvalliseksi. Ja koitetaan myös tätä puolta nostaa, että meillä on tosi hyviä asioita Kotkassa tehty, just ollaan puhuttu liikunnasta, sen merkityksestä, luonnosta, meidän kaupunkiympäristöstä, mutta ei unoheta, että meillä on nämä vaarat olemassa, mutta ettei tule liian synkkää kuvaa, niin kyllä meillä on aika turvallinen kaupunki. Kiitos. Kiitoksia. Ei muita puheenvuoroja, joten kaupunginvaltuusto merkitsee tiedoksi vuoden 2024 turvallisuuskyselyn tulokset. Sitten siirrytään pykälään 142. Vastaus valtuustoaloitteeseen Torin ja muiden yleisten alueiden järjestyssääntöjen muuttamiseksi. Ja siellä on ehdotus. Kaupunkivaltuusto merkitsee tiedoksi kaupunkirakennelautakunnan käsittelyn mukaisen vastauksen valtuustoaloitteeseen Torin ja muiden yleisten alueiden järjestyssääntöjen muuttamiseksi. Ja avaan keskustelun. Olli Kekkonen, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Ihan ensimmäiseksi pitää kiittää tästä erittäin nopeasta käsittelystä tässä valtuustoaloitteessa. Sitten vähän negatiivistakin pitää antaa. Olen kuullut, että tästä aloitteesta on ollut juttua vähän siellä ja täällä ja tuolla ja lehteenkin on kirjoiteltu ja kaikkea muuta. Aloitteen tekijään ei olla kertaakaan oltu tämän aloitteen valmistelun aikana yhteydessä tästä asiasta, niin kuin meidän säännöt näistä valtuustoaloitteiden käsittelystä kuuluisi olla. Tämähän lähti silloin aikoinaan vähän siitä asiasta, kun eri puolilla Suomea oli makkarasotaa, tämmöistä makkaramyyjät koki itsensä vähän epätervetulleeksi monella eri torialueella, ja käytiin tätä keskustelua monessa eri kaupungissa, ja silloin me vähän ajattelin, että se olisi hyvä, jos meillä olisi täällä edes Kotkassa selvät säännöt, että kuinka toimitaan, että kaikki toimii samalla tavalla. Mehän ollaan puolueena yleensä pyritty siihen, että ei viedä ainakaan maksavan myyjän suusta leipää. Ymmärrän toki, että jotkut puolueet ei saa sinne teltalle ihmisiä muuta kuin makkaralla, mutta meillä se ei ole ollut ongelma. Sen verran juttelin tuossa kalamarkkinoilla yhden myyjän kanssa. En nyt sano, mitä hän myi. Hän mietti sitä, että olisi kauheata, jos näitä hänen tuotteitaan, samoin tuotteita jaettaisiin tuossa ilmaiseksi, niin hän olisi täällä turhaa. Mutta sitten se jalosti sitä ideaansa eteenpäin siitä. Katteli, kun siinä oli eräs puolue markkina-alueen ulkopuolella kaupungilta hakenut paikan siihen ja totesi, että kai tässä kaupungissa kaikkia kohdellaan samalla tavalla, että hänkin taitaa seuraavilla kalamarkkinoilla ottaa paikan tuosta markkinoiden ulkopuolelta ja jakaa siinä vähän makkaraakin, niin tulee sitten ihmiset ostaa näitä hänen tuotteita tässä. Tämä on ihan hyvä, että tästä puhutaan. Siitä maksullisuudesta me en ole ihan täysin varma, että onko se hyvä. Tietysti jos olet jotain myymässä, niin silloin on hyvä maksaakin. Mutta ihan ajattelen sitä, että jollain pienemmillä puolueillakin täytyy olla yhdenvertaiset mahdollisuudet tehdä sitä omaa kampanjaansa ilman siis sitä makkarajakoa. Mutta kiitos siitä, että tämä on lähtenyt käsittelyyn. Vielähän mitään asiaa ei ole päätetty. Mutta ehkä sieltä tulee fiksuja päätöksiä. Kiitos. Pia Hurtta. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Demokratia on arvo, jota tässä salissa luulisi erityisen paljon arvostettavan. Sen sijaan, että meillä täällä tehdään aloitteita, joilla rajoittaaksemme puolueiden mahdollisuuksia edistää kansalaisten ja päättäjien vuorovaikutusta. Ja samaan aikaan
tuskailemme alhaisia äänestysprosentteja. Pitäisikö tehdä jotain toisin? Tämänkaltaisen aloitteellisuuden myötä meille on ilmeisemminkin tulossa puolueille myös 50 € maksu torin käytöstä. Tällaiset linjaukset asettavat puolueet ehdottomasti eriarvoiseen asemaan. Kysyn, näinkö meillä tässä kaupungissa halutaan edistää demokratiaa, äänestäjien ja päättäjien kohtaamista? Toivon, että kuulisimme jatkossa kehitysehdotuksia ja aloitteita siitä, miten voisimme edistää vuoropuhelua päättäjien ja asukkaiden välillä. Oli se sitten tarjottu karkki, mehu tai paistettu makkara. Kiitos. Olli Kekkonen, kommenttipuheenvuoro, repliikkipuheenvuoro. Kiitos puheenjohtaja. Jos makkaran jakamisen kieltäminen on demokratian pienentämistä, niin ihmettelen sitä kummasti. Kyllä mekin ollaan makkaraa jaettu sellaisissa paikoissa, joissa se ei yrittäjiä haittaa. Mun mielestä meidän täytyy myöskin olla yrittäjäkaupunki ja katsoa vähän, että kuinka me itse käyttäydymme ja näyttää esimerkkiä. Kiitos. Jari Elo, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Lyhyt puheenvuoro, niin kuin tapana on, en jaarittele asiankaan, mutta että onko kukaan koskaan tutkinut, huomioinut, katsonut, myykö siellä torilla kukaan toripaikan lunastaja niitä tiskirättejä? Kiitos. Kiitoksia. Ei muita puheenvuoroja, joten kaupunginhallituksen ehdotus tulee hyväksytyksi. Pykälä 142 loppuun käsitelty. Sitten siirrymme pykälään 143 vastausvastuualoitteeseen parkkiruuduista Vuorelan kulman edussa. Ja siellä on esitys: kaupunginvaltuusto merkitsee tiedoksi kaupunkirakennelautakunnan käsittelyn mukaisen vastauksen valtuustoaloitteeseen parkkiruudut Vuorelan kulman edessä. Ja avaan keskustelun. Kari Tiusanen, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja ja kiitos virkamiehille erittäin seikkaperäisestä vastauksesta, joka itselleni kyllä ei avautunut edelleenkään, mutta Vuorelan kulman kivijalkamyymälät ovat eri mieltä kyllä asiasta, mutta allekirjoittaneille se kyllä kelpaa. Kiitoksia. Ei muita pyydettyjä puheenvuoroja, joten kaupunginhallituksen esitys tulee pykälän 143 päätökseksi. Sitten 144. Vastaus valtuustoaloitteeseen kansallisen veteraanipäivän vietto Kotkassa. Ja siellä on ehdotus: kaupunginvaltuusto merkitsee tiedoksi kasvatuksen ja koulutuksen lautakunnan käsittelyn mukaisen vastauksen valtuustoaloitteeseen kansallisen veteraanipäivän vietto Kotkassa. Ja avaan keskustelun. Jouko Rauhala, ole hyvä. Puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, kokoomus RKP:n valtuustoryhmä haluaa ensinnäkin kiittää opetustoimea ja kaupunkikehitystä ja viestintää vastauksen huolellisesta valmistelusta, sen sisällöistä ja myös käsittelyn nopeudesta. Saadun vastauksen myötä ainakin minun käsitykseni on vain vahvistunut. Kotkassa kansallisen veteraanipäivän merkitys ymmärretään juuri siten, kun valtiojohtomme, Tammenlehvän perinneyhdistys sekä sotien veteraanisukupolvi on toivonut ja tarkoittanut. Vallitsevassa turvallisuusympäristössä ja toisaalta viimeistenkin veteraanien poistuessa pian keskuudestamme, tämä on meille kaikille ilon ja ylpeyden aihe. Kotka ei unohda. Kuten vastauksessa todetaan, valtuustoaloitteessa esitetyt toimenpiteet täydentävät kaupungissamme jo olemassa olevaa toimintakulttuuria sekä opetusta ja käytäntöjä Kotkan kouluissa. Siksi jäimmekin kaipaamaan perusteluja sille, että vastauksessa ei luvata aloitteessa ensimmäisenä esitettyä kansallisen veteraanipäivän järjestelyjen yleisohjetta.
Näin ollen kokoomus RKP-valtuustoryhmä esittää valtuustotoivomuksena, että opetustoimen vastuualueella ja kaupunkikehityksen ja viestinnän yksikössä vielä pohdittaisiin valtuustoaloitteessa esitetyn kansallisen veteraanipäivän yleisjärjestelyt, suunnitteluun ja toimeenpanoon osallistuvien vastuut määrittävän yleisohjeen laatimista yhteistoiminnassa Kotka-Kymin seurakunnan ja Tammenlehvän Kotka-Kymi-Pyhtään perinneosaston kanssa. Kiitos. Kiitoksia. Toivomus merkitään pöytäkirjaan kyseisen pykälän kohdalle ja ei muita pyydettyjä puheenvuoroja, joten kaupungin hallituksen esitys tulee hyväksytyksi. Ja sitten pykälä 145. Vastaus valtuustoaloitteeseen Googlen palveluiden sekä avoimen lähdekoodin ohjelmistojen ja laitteistojen hyödyntämisestä Kotkan kaupungissa. Ja kaupunginhallituksen ehdotus on, että kaupunginvaltuusto merkitsee tiedoksi yllä olevan vastauksen valtuustoaloitteeseen Googlen palveluiden sekä avoimen lähdekoodin ja laitteistojen hyödyntäminen Kotkan kaupungissa. Avaan keskustelun. Riina Brufors, ole hyvä. Joo, kiitoksia arvoisa puheenjohtaja. Myös minä kiitän omasta ryhmäni puolesta tästä saadusta vastauksesta. Monella tapaa meidän tavoitehan tässä toteutui, koska ensimmäinen pilottikokeilu näiden Google Chromebookien kanssa alkaa nyt jo keväällä 2025 opetustoimessa, varhaiskasvatuksessa, nuorisotoimessa ja kaupunkisuunnittelussa. Jonkunlainen hybridimalli näiden Google-ympäristöjen ja Windows-käyttöjärjestelmän välillä on varmasti tarpeen vielä pitkään. Tietyissä tehtävissä edellytetään muiden ohjelmien takia Windows-ympäristöä ja toisaalta mahdollisesti Teamsia tai täysiveristä Exceliä. Mutta kuitenkin hintaero on näiden lisenssien välillä 30–60%. Saadussa vastauksessa arvioidaan, että jonkunlaista muutosvastarintaa saattaa ilmetä, mutta itse kyllä uskon, että erityisesti meidän nuoret käyttäjät kouluissa niin omaksuvat varsinkin nopeasti tämän uuden ympäristön ja lisäksi moni yksityishenkilö käyttää jo omalla ajallaan esimerkiksi Googlen Gmail-sähköpostia tai muita sovelluksia hyvinkin sujuvasti. On kuitenkin hyvä, että tämä toteutetaan asteittain pilottina ja seuraavaksi tuolla oli kaavailtu, että voisi luottamushenkilöorganisaatio ottaa tätä käyttöön. Itse olisin ehkä toivonut, että olisiko se aika voinut olla jo uuden valtuustokauden alussa, mutta se taitaa tulla nyt tässä liian nopeasti. Ainakin itse valtuutettuna niin uskallan väittää, että kovinkaan moni tässä salissa istuva niin ei ole käyttänyt Teamsia muuhun kuin näiden yksinkertaisten videokokousten suorittamiseen ja samoin Word ja Excel ovat varmaan olleet sen verran kevyessä käytössä, että näillä Googlen vastaavilla työkaluilla oltaisiin pärjätty oikein hyvin. Mutta kiitoksia tästä vastauksesta ja näistä toimenpiteistä. Kiitos. Ei muita pyydettyjä puheenvuoroja, joten kaupunginhallituksen esitys tulee pykälän 145 päätökseksi. Ja sitten pykälä 146, valtuustoaloitteet. Avaan keskustelun. Riitta Klemola, ole hyvä. Aloitteen nimi on Hurukselan hirven joen ponttonisillan kunnostaminen tai uuden rakentaminen. Ja tämä asia oli talousarviokokouksessa. Sitä ei ehditty rymyreiden neuvottelussa käsittelemään. Se tuli myöhään perussuomalaisten aloitteena. Ja myös kaikki taustatiedot ei ollut tarpeeksi niitä valaistu.
Äänestystulos oli 28-23, aika täpärästi hävisi. Hurukselassa tietenkin pettymys oli suuri ja tässä kaupungissa on tehty samoja aloitteita aikaisemminkin useampaan kertaan. Nyt ajattelin, että mulla on tässä aloitteessa selostettu Hurukselän seuran avustuksella aika tarkkaan sen sillan historiaa, käyttöä, nykypäivää ja myös sijainti. Siinä on 2 karttaa siihen liittyen. Tietenkin halutaan, koska tässä on myös selostettu virkamiesten niin kuin yhteydenottoja. Ja tein tämän aloitteen sen takia, että saadaan niin kuin selvyys tästä myös virkamiehiltä, koska siellä on ristiriitaisia mielipiteitä. Että asia selvitetään ja hurukselaiset saavat jollain lailla sitten rauhan ja toivottavasti tietysti korjausta asiaan. Siis esitämme, että Kotkan kaupunki selvittää ja suunnittelee edelleen toimenpiteitä Hirvenjoen sillan kunnon parantamiseksi pikaisesti tai jopa uuden rakentamiseksi tulevaisuudessa. Keskustan valtuustoryhmä Riitta Klamala, Sanna Saiko. Kiitoksia. Riitta Klamalan valtuustoaloite menee eteenpäin. Sitten oli Joona Mielonen, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Jätän 2 valtuustoaloitetta. Ensimmäinen valtuustoaloite Pyötinen Sunila Popinniemi alueelle teollista historiaa kunnioittava ulkoilureitti, jossa me esitän, että Pyötisen vanha rautatiesilta kunnostetaan kevyen liikenteen kestäväksi ja Popinniemenlahden ympärille luodaan osin vanhaa ratapohjaa hyväksi käyttäen teollista historiaan esiin nostava ulkoilureitti. Ja tässä aloitteessa pyydetään selvittämään kaavoitukselliset näkökulmat, kustannukset ja ulkopuolinen rahoitus tälle asialle. Sitten toinen aloite on Kotkanruusun muistomerkin sijoittaminen Kantasataman alueelle, eli liittyy tähän Valdenin lahjoitukseen, ja esitän, että tämä sijoituspaikka etsitään yhdessä tämän tekijän kanssa Kantasataman alueelta, mutta aloitevastauksessa myös tulee selvittää vaihtoehtoisesti muut keinot Kotkanruusun tarinan ja sataman muun rosoisen historian vahvemmaksi esiin tuomiseksi julkisen taiteen keinoin. Kiitos. Kiitoksia. Joona Mielosen 2 aloitetta menee eteenpäin käsittelyyn. Kokouksen asiat ovat päättyneet. Päätän kokouksen ja toivotan hyville ystäville teille hyvää joulua ja hyvää uutta vuotta. Kiitos.